sientä. Sientä tämäkin. Kato kui iso tää sieni on tässä. Mä tiedän, ja se on kaikista ällöin sieni mun mielestä. Sen takia mä en halua katsoa silleen niin ylöspäin. Nää sienet ei haittaa mua. Mut ne kanttarelli. Mun mielestä tässä on toista ällömpi kuin tää iso kanttarelli. Ja nämä sienet myös alhaalta päin. Mut. Niin. Eikö sä nauti niistä, kun sä katsot niitä alhaalta päin, että ne on sieniä? En. Mä en nauti sienien niistä ryppypuolista. Nautitpas. Ja sä kahden rotkoa. Jep. Tää on varmaan taas semmonen paikka, missä on ironia. Joo. Anteeks, mikä on? Mä haluan ton. Saaks ton kaivettua? Hajoo kuitenkin. No joo, hajos. Hitto. Siinä oli sui vesilähde. Sitten tuli vettä sille lori. Oh, se on ollut hieno. Näillä sienillä juokseminen kuulostaa, juoksis lankuilla. Aika kovaa matskua. Kovaa sientä. Uusieni. Oh yes. Tää on taas tämmönen seppätyyppi, joka sanoo, että anna mulla ironia. Baby! Plats. Silkkiä! No tarvon tulotti, mutta silkkiä! Oo! Meidän pitää löytää joku hämähäkkipaikka nyt sit. Niin, jos se niinku silkki lasketaan niinku hämähäkiseittää niinku silkki, okei. Okay. Mennään. Osakola Harbor. Hei, tää on satama. Harbor. Vesikristalleja! Ai, tää on tämmönen taas. Okei. Okay. Crash Bandicoot. Hei, onks tuolla joku jätkä seisoo tuolla pienellä saarella? Jep. Mitä? Okay, help me. Se on joku vartijaritari. Mutta ainakin täältä saa sit näitä ime elektrokvartseja, että mä saan sitä armoria. Ei puhu sille. Tää on tätä Crash Bandicoot maa. Tää on niin Crash Bandicoot maa. Toi yks kohta, että tin ti di di din tin tin. Sen pitäis jatkuu silleen, mut se ei jatkuu. Ei niinku se menee eri kuin tin ti di din. Sit se ois Crash Bandicootista. Katos temppeli. Häneltä siis puuttuu housut. Ton puvun housut. Hän pyytää sut omaa housut sinne saarelle. Joo. Meidän pitäis... Hei, mikä kupla? Täällä on joku kupla lähde täältä pohjassa. Tässä on happee! Ja hei, tää hiilaa! Mistä se on siis on? Itse asiassa toi Beastmaster taisaa olla se puku, mikä mulla oli ennen tätä. Mä tein itselläni tämmösen skythen ihan vasta välttä, kun mä haluun testata, millainen on skythe. Skythe mage. No mäkin tein tämän sen takia, kun mä haluun tietää, mikä vittu tää on. Mä olen nyt skythe mage. Katso tätä! Tämä! Mitä? Tämä hanska! Tämä klöntti minun kädessä on nyt minun ase. Mitä? Näytä! Minä lyön tällä! Ja tää tekee puolitelman damagea, kun se mun äskenee. Tekeekö? Tääkin tekee puolitelman. Tääkin tekee paljon enemmän damagea tää mun. Mut kato ne! Sä vaan mäjäytät. Tää on toinen niinku... Itse asiassa, miksei mulla vois olla skythe? Se vois olla mun niinku... Toinen ase. Niin. Mun kakkosase. Tän nimi on vaan... Toi... Mikä Iron Metalli. Metallihanska. Iron Fist vai? Ei ku mit. Ku mitten. Aha. Iron mit. Mä voin hakea lisää niitä kartseja. Ja avata niitä portaaleita siellä matkalla, koska se me saadaan uusia paikkoja, mistä vois löytyy vihdoinkin semmonen, mistä saa jotain... Jaa! Me vaan lähdetään koko ajan uuteen, mut... Ootas, tuolta sienipaikasta ei voi avata mitään. Tuoltakaan palmupaikasta, mihin me mentiin äsken, ei voi avata mitään. Eli me mennään tonne yhteen sienipaikkaan. Sieltä on... Joo, tänne.
Okei, mitäs nyt sit avataan? Me avattiin se... Ah, niin on noin kaksi portaalia. Jompikumpi noista portaaleista. Keskimmäinen vai sivumäinen? Mä sanon toi sivumäinen. Okei. Okay. Ihan sama kuin en kerran tiedä, mitä niistä tulee. Niin. Mä tehty kaivat tähän portaat. No niin. Nyt. Mulla on niin tylsää, et mun kasvaa joku. Se onko totta? Se on niin tylsää, et sä kuulostat semmoset hiton matovihollisel. Jep. Sä näyttää valkoselt! Kylmält! Niin näyttää. Olispa. Hintertown? Ei Winter, vaan Hinter. Onko tämä? Onko tämä talvi? Olet talvi! On! Ei, onhan se talvi. Onko se talvi vai kummitukset? On se talvi. Hui. Mä voin sanoa tätä myös kummitukset. On. Tää on niinku nukkuu tää koko paikka. Tää on musiikkua, että koko niin. Paikka nukkuu. Mitä nää on? Hei täältä saa näitä... Niissä silkkii! Onks nää hämähäkin jotain pesii vai? No jotain hämähäkin pesii. Yes, me voidaan skipata nää armorit, me suoritetaan. Ja vissiin noilta... No, täällä on tämmösiä jääspirit-tyyppejä. Hei, tossa on toi tyyppi, kello on turkkimainen. Jeti, toi on jeti, toi vihollinen on jeti. Noni, siitä varmaan saa sitä turkkii. Tuu kautta, toi on jeti. Au! Täällä on jäämatoja. Miksi mä haluisin mennä vihollisiin naamaan kiinni? Kuolema korjaa! Ice Hollow Knight the Frost. Miksi se on jäätynyt? Onko se mennyt jääpalikkaan piiloa? Joo, se tekee semmosen main, semmosen parannun täällä palikon. Me ei pitäis tässä vaiheessa olla ne paremmat armorit, mutta me skipataan ne, koska me ollaan järkeviä. Jep. Kuka haluis vetää skythellä? Magellas. Ja okei, ei ole armorinen. No, mikä se pussi oli? Mikä se pussi oli, mikä sä poimit? Se asap hiredusti. Kiitos. Minä, ne on niitä, mitä mä tarvin. Mä tarvin niitä niin, mun armoreihin. Eli tämä on se paikka, jota me etsimme. Kyllä. Hei, tässä pääset on dungeoni! Mä haluan hakkaa kyllä tämän jätkän ekaksi. Ja sä haluat kerätä näitä silkkejäkin. No en mä tiedä, kun... En mä välttämättä tarvi niitä silkkejä, jos mä teen niitä keskimmäisiä. Mun mielestä niin parhaisiin pukuihin tarvii. Silkkii just. Mun tarvii sitä turkkia. Backpack full. Okei, mulle ei mahduttaa. Mun pitää heittää joku pois. Otas... Hei, istutetaan silkki meidän kotiin. Tuossa on sulle silk seedi tuossa vieressä. Niin mä tiedän. Mulla on... Tai mulla on silk seedi. Mitä? Ice... Käydäänkö koton? Kui? No, viemässä. Silkit kasvamaan ja... Ei mä tarvita, kun me kerätään silkkiä täältä niin aika innolla. Mullakin on pian täynnä. Frostmakot. Die, bitch. Voisi käydä viemässä ne housut sille jätkelle. Teikö sä housut? Ei, mä ne housut sille. Näistä tulee silkkiä. Awesome. Tuliks siitä karvaa siitä jätistä? Ota itseasiassa, mä en tiedä. Silkki ei oo tullut. Siitä, se oli vaan yksi. Ei ole tullut karvaa. Backpack on full, ja mun backpack alkaa olla full. Melee damage flask. Haluaisin mennä myyjän luokse. Sienimyyjä, kuka sanoo, että rakastan sieniä. No vaikka, jos se ostaa mun paskat. Kyllä kai se ostaa. Kyllä se osti viimeksi.
Mä haluaisin taas lisää näitä jääjuttuja. No niin, minäkin, mutta jos me käydään, niin tuo takaisin. Jesse kuoli. Jesse, oi, Jesse raukka. Siinä on karvaa! Siinä on karvaa, jee! Siinähän se vanha tuttu pupujussi. Pupujuja, jee! Me ollaan kusetettu sua niin monta kertaa. Mitäs myisi sille? Munan! Mulla on muna. Mitä se tekee? Mullakin on muna. Oh! Onks sulla muna? Siis oli semmonen muna, mutta mä myin sen. Ei. Ai sä myit sun muna? Ei. Hyvin, näyttää madoilta. Ole hyvä. Mäkin laitan niitä pian. Missä sulla on ne sun refined kristallit? Sellainen, mikä dusti? Ne on minulla ihan, minä annan sinulle pian. Otan nämä tähän. Ai ei! No jaha. Ai se, sehköön ei toimi vesi. Minä juuri luulin, että sähköön toimisi vesi. Varmaan silkistää jollain. Niin, joo, varmaan. Iron Bar ei tarvitaan tähän. Upgrade. Joo. No jos sulla olisi mulla on, mä päivitän. Mä upgradean eiden crafting tablein. Tataa. Seuraava tarvii kultaa. Tässä on tehty drillin. Porakoneen. Joo. Resource scanner. Jaa. Mä menen tähän portaaliin, Juu. Se näyttäisi olevan vihreät. Morello Marshes. Marshmallows. Sientä taas. Sieniä. Okei. Okay. Oho! Älä tipu! Okei. Okay. Eipä löytynyt täältä mitään uutta. Mä nyt vaihdan mun täältä skilleistäni, että mä olenkin taitava Vans-hepuska. Koska mä nykyään olen sitten Vandin käyttäjä. Mulla on tämmönen uusi sähkövändi. Vändi. Miksi mä kuvittelen kaikista piiristä? Ai ai. Onks mä nyt kaunis, kun mulla on tää kypärä, minkä sä annoit mulle? Vittu joku teepannu. Vingus sit vielä. Whee! Ainakin tää antaa enemmän damagea kuin siis armori. Teepannu! Näeks mä täältä jotain? Et. Tai sitten tulee myös mieleen, että olisi joku käärmeen pää. Niinku toi sen suu. Tai sitten joku, että mun kuuluu ruveta nokkii tähän maalla. Oh god. Oi, ei meillä olisi iron bar, ei se edes pariin, niin mä saisin tehtyä jotain. Mä sanon nyt huonoa, mut siis parempaa kuin mikä mulla on, mut huonointa niistä uusista. Mulla on, nyt mulla on tää uusi, mulla ei oo enää viittaa, nyh. Saanko mä, mitä toi sun vaalea sininen viitta antaa? Helldrageni. Oi, annaks mulle se? Semmoset, tai voiko sä tehdä mulle semmosen? No, mites siihen tarvittiin? Joo, näin sun barbarian, vähän piikikkäitä, joo. Niin, sitä barbarian. Miksi tää ei halua tehdä? Tai joku toimia Destro, siis kun mä katon sitä. Ah. Tarkoitatko sä tätä gladiaattoripukusettia vai? Iron Champion! Mikä tää cape on? Joo, tää on tää... Jusse. No mä tein itselläni semmoseen. Se sopii mun tähän jutun väriin. Jee. Wii.
Nyt sä halusit linenklot ja siinä on sun linenklot. Ja... Niin, mut kun en mä tee sillä mitä, jos meillä ei oo ironiakin. Mulla on tässä ironia. Jee! Oho, oho! Mitä hiton teepannu päässä oikeesti oot? No, mut ainakin toi näyttää, että se on tosi kestävä. Joo. Ja sit sulla on munasuojan pääkalloa. Kyllä. Ja sun, toi sun käsi on oikeesti joku moukarin kuula, vaan tälleen puhuu. Kaunis.